ei tällä kyllä ampua kauhean hyvä ole. Ja se jää rehellisiä olla. Henrik Haapalan tapa laukoa on omituinen, ja yksi syy siihen on erikoisessa työvälineessä. Haapalan mailan lavassa ei ole niin sanottua peiliä, eli se on lähes suora. Jääkiekkoa pelaavat tietävät, kuinka vaikea sellaisella lavalla on laukoa. Ainakin vaikuttaa pikkasen erikoiselta työvälineeltä. Siinä on aika suora lapa. Miten sä oot päätynyt tollaiseen versioon? No itse asiassa just puhuttiin yksi päivä samasta aiheesta tuo hierontakopissa, niin se oli semmonen, mulla oli vähän loukkaantumista ja vähän isompaa loukkaantumista Tapparassa aikoina, ja mulla oli itse asiassa aika käyräkin lapa tässä mailassa, ja sitten tuli uusi kausi ja ruvettiin taas valkkailemaan noita mailoja, mitä lapoja saa, niin mä sanoin, että pistäkää joku ihan eri mitä ollut, että ei ole kulkenut yhtään, että kaikki paikat on rikki, niin mä sanoin, että suori lapa, mitä saatte pistettyä siihen, niin laittakaa, ja tommonen on. Laitettiin ja sitten sillä rupesi sitten kulkemaan ihan hyvin, niin mä oon nähnyt syytä vaihtaa sitä. Varmaan ensimmäiset 2 viikkoa Tapparassa naurettiin, kun mä sanoin kohon kiekko. Ja nyt toi Tuukka meidän A-huolta, joka on meidän kanssa, nyt sanoi, että mun vanhoja mailla oli mennyt sinne jollekin. Ja oli haukkunut ihan, että enää saa sitten kohotettua. Ei se varmaan kaikkein paras laukomiseen ole, mutta kyllä silläkin tulosta voi. Pystyykö lämäämään tuolla lavalla? Suoraan syöttäin joskus, mutta ei kyllä suoraan alkuistusta. Ei kyllä kauhean usein näe Henrik Haapalalta lämäriä muutenkaan. Lämäreitä ei Haapalalta juuri nähdä, mutta muutoin laukaisuhanakkuus kasvoi yllättäen joulukuun nurkilla. Se yllätti myös monet maalivahdit. Sun laukaisutyyli, että se on aika semmoinen yllättävän olle veskari. Niin, joo, no sitä. Ja mä nyt hirveästi maalaa tehnyt, niin ei tässä nyt kauheasti kehumistaan, mutta sitä ne on jo sanonut, että se on niinku, että se, mä ammun jotenkin niin erikoisesti. Teekö tällä kannalla, etten niinku sillä, että mä niinku viritän sitä vaan ammun sen. Mä oon sanonut, että, se on, että kannattaisi ampua aina, mutta se on tullut yllättävä. Ja muutenkin, kun en mä ammu kauheasti, niin se on aina yllättävä, jos mä ammun muutenkin. Mut rysti lähtee. No se tänä vuonna lähtee. Siinä Henrik Haapala ja tarinaa lavasta, lapamallista. Nemo, sinulle todella tuttu pelaaja, Henrik Haapala. Moni muistaa varmasti nuoren Henrik Haapalan Sasha Barkovin kanssa hieman kokeneemman Ville Nemo Niemisen rinnalta samasta ketjusta Tapparasta. Miten olet Haapalan kehityskaarta katsonut sivusta? No joo, ihan samana kesänä he tulivat tuohon kesäreeneihin. Olisiko ollut 2008. Sassa oli 13 ja Henkka oli 14, kun ne tuli siihen pyöriin. Tietysti isä Sassa toi ne siihen ja jättivät siinä, että teetä noille jotain. Ja siitä sitten on lähdetty liikkeelle. Ja nyt tuosta laukauksesta täytyy sanoa sen verran, että kyllä se on parantunut vuosien saatossa. Että nyt se on ihan tollakin lavalla pystyy hyvin ampumaan, mutta hän on nähnyt kyllä siihen vaivaa. Erittäin niin kuin kokoonsa nähden tilannekova pelaaja ja semmoinen hyvä playoff-pelaaja. Joo, koska hänellä on niinku kaikesta tosta niinku taidosta ja semmoisesta ratkaisukyvystä huolimatta, niin hänellä on ajokoiran luonne. Hän on niinku monena vuonna liigankin playoffeissa oli semmoisen kärjen takaa, teki niinku yksilön suorituksen kautta semmoisia niinku häpeilemättömiä ratkaisuja. Ja hän pystyy pelaamaan niinku lähestulkoon joka roolia tuo kaukalossa. Se on saippua olkapää kulmissa, niin kuin huomataan, ja ennen kaikkea sen luistimen terän käytön takia käyttää sitä ulkoterää niin hyvin, että monesti ollut mun kiekkoleirilläkin niin luistelu opettajana nuorille miehille, että hän kun kääntyy euron ympärillä, niin siitä jää 20 senttiä vaihtorahaa, että on niin hyvä luistelija. Nyt kaivataan ensin sitten Haapalaltakin tehoja. Hän on ollut tehokkaalla päällä runkosarjan osalta. On ollut, ja sitten ja viime vuonnakin pystyi nostamaan omaa profiilia, omaa tasoa playereihin, 6 peliä 2+2. Iso, mitä sä puhuit tuohon laukaukseen, hän on nostanut omaa lähes 3 hänen laukaisun keskiarvo tälle kaudelle, mikä on tuonut sen, että hän on pystynyt tekemään ja ratkomaan pelejä. Mutta ennen kaikkea se tehokkuus ja se pelaajan luonne, mikä hänellä on, niin se sopii näille peleille. AJ ja Antti jatkavat ottelun toinen erä.